Suomi Karjala seuran paginan vedä Jelena Barbašina ruodo dovarišojenke kävytel nedalil Bielomorskah. Toisen kansun välisen päiväisen piiri tytti teatron festivuoli projektan hantuzis. Vastavuksel kulttuuru talois piettih pyörjy stola da ozotettih spektakli. Bielomorskissa pidetty pyöreä pöytä oli järjestetty jo toista kertaa. Suomi-Karjala-seuran jäsenet käsittelevät siinä paikallista yhteistyötä raja-alueella ja seuran piiriosastojen avaamista. Kysymyslistaan kuului myös yhteistyön käymistä suomalaisten partnereiden kanssa. Viimeiset olivat muuten mukana pyöreässä pöydässä etäyhteydellä. Minä toivon, että keskustelu oli hyödyllinen, koska Bielomorsk ja Haapavesi ovat ystävyyskaupunkia ja tietenkin näiden kaupunkien keskellä on erilaisia kulttuurihankkeita ja muuta toimintaa, mutta minä haluaisin kuin antaa tietää näille aktivisteille, että meidän seura voi saada rahoitusta hankkeiden kautta. Me voimme tukea tällä tavalla, että samalla tukea ja saada hankkeeseen näitä aktivisteja. Ja olisi hyvä, että siellä olisi tuommoinen Karjala-Suomi-ystävyysseuran osasto. Pyöreän pöydän jälkeen petroskoilainen näyttelijä Boris Kudryavtsev esitti bielomorskilaisille lapsille nukkenäytelmän.